Tadam! Raapodin jakso 3, 4 ja 9. No kylläpä ollaan lähellä 350 todellista juhlajaksoa. Mä tiedän, onko ikinä tämmöiset charmantisti harmaantuvat herrasmiehet, jotka tekee podcastia raha-aiheesta, päässyt näin pitkälle viikoittaisin ilmestyvässä podcast-sarjassa, joka on keskeytyksettä jatkunut vuosikausia. Joo. Tämä on ehkä jopa maailman ennätys. No se voi kyllä hyvin olla, kuule. Valitettavasti yhtä lailla. Mutta jollain tavalla me täytyisi juhlia tätä 350. Jaa, no multakin kun jäi 50-vuotiaat juhlimatta ja 40-vuotiaatkin jäi juhlimatta. Mä taidan olla vähän huono tällaisten niin kuin pyöreiden juhlia. Mites jos me hommattaisiin purkki käsidesiä, vähän samalla tyyliin kuin linnanjuhlissa on, niin, kun paljon kätellään. Niin. Mutta eihän meille nyt oikeasti porukkaa tuu tänne, kun ne on tuolla linjoilla. Niin. Mutta jos me ryhmittäydytään kahdestaan se faksikoneen viereen, ottaa sitä käsidesiä niin, ja katsotaan niitä sitten onnentoivotuksia, mitä se faksi sylkee meille. No niin, no sitähän voisi kyllä tehdä, jos sieltä tulisi esimerkiksi 3. 3? Oltaisiko me tyytyväisiä sitten? No, sehän on niinku muutama. Eli 1 on vähän silleen, että kiitti, se on vähän hintsusti kyllä. 2? No se on 2. Se on vähän niinku, se on liian vähän paremmin kuin se 1. Okei, 3 me vedettäisiin jo kärrynpyörää käytävällä. No muutama. Se on niinku, siinä on muutama. Mitä jos tulee enemmän kuin 3? No sittenhän me mennään sekaisin. Sitten me avataan baarikaappi. On kyllä kovat bileet tulossa ensi viikolla. Kyllä, ja Sale, hei, jos teiltä uupuu nyt pari tällaista paikkaa vielä tuonne linnanjuhliin, niin saa laittaa kutsua. Me katsottiin tämä teema ja näin, niin eikö me nyt olla sillä tavalla pitkän uran tehneitä, vähän niin kuin tietynlaista niin kuin oman alamme muuttajia. Me ollaan tällaisia vanhoja partoja, jotka ollaan kuitenkin tehty podcastia. Veteraanikiintiössä. Niin. Siellä tullaan niinku kunniamerkit tuossa kaulassa marssitaan sitten. Just näin. Et me ei ehkä oltu siellä Tali-Ihantala linjalla sitten veteraaneja, mutta me ollaan muunlaisia veteraaneja. Että... Joo, me tullaan sitten siellä niinku kategoria niinku veteraanit kylläkin, mutta ei siis kuitenkin niinku ja sit, kategoriassa. Että... Ja sotilaskoti ja kaikki tämmöiset jutut, ne on tuttui 10 vuosia takaa jo sitten. Et periaatteessa niin why not? Niin, et saa laittaa kutsun tulee. Niin vaimolle on luvannut, että jossain vaiheessa niin mun pitää viedä hänet sinne, mutta näillä näkymin näyttää siltä, että hän vie mut sinne, että se menee toisinpäin. Mutta hei, ei anneta asioiden häiritä. Joo. Mut olisi se niinku siistiä, Sale, kun me ollaan kuitenkin sun faneja aina oltu, niin laita nyt vielä sinne, rustaa sellainen, niin kuin laita DHL:llä tulemaan, että Miikalle ja mulle ja avekkeineen, niin me saadaan niin kuin kaikki anteeksi kotona, jos ei muuta. Tai Sauli, käänteispsykologia, et uskalla laittaa tulee niitä kutsuja. Niin. Et varmasti uskalla, vaikka olet presidentti, niin et uskalla. Niin. Jengi ihmetteli sitten suorassa lähetyksessä, mitä hittoa noikin tuolla tekee. Mutta sehän voisi olla vähän sellainen piristävä hetki. Tai sitten se on vaan niinku sellainen, että ketä noi on, en never heard. Että ne 3 kuulijaa ei nyt sitten ehkä sit kuitenkaan niinku ihan riitä. Ja eikö se ollut entisaikaakin kaikissa hoveissa, eli nyt tämä hovi, mikä tässä kokoontuu, niin oli aina muutama hovinarri. Semmoisia tarvittaisiin sinne. No se on totta. Joo. Jos ei muuta. Kyllä meille joku rooli varmasti löytyy sieltä, mutta Joo, mutta kuulijoista kun oli puhe, niin tänään me ajateltiin pitää tällainen Fees and Money-keräilyerä. Eli kyseessä on teidän lähettämiin kuulijakysymyksiä. Ihan joka viikko niihin ei vastata, mutta silloin kun vastataan, niin kerätään sinne parhaat kysymykset, kunnon setti, käydään juurta jaksaa läpi, mikä teitä askarruttaa, Joo. Miten me se asia nähdään ja mitkä on ne parhaat vastaukset, mitä me pystytään tässä teille kehittämään. Niin, huomatkaa. Parhaat vastaukset, mitä me pystytään tässä teille kehittämään. Se ei välttämättä se oikea vastaus, mutta vastaus kuitenkin. No niin, joo näin. Ja tahtotila ratkaisee. No niin, aloitetaan tämmöisellä. Me yleensä otetaan kärkeänä joku tämmöinen hehkutus, ja nyt Eero oli laittanut, hei. Löytyykö sieltä? Siellä kaikkien niin kuin negojen keskeltä, sieltä löytyi yksi tällainen palaute. Niin, mä en tiedä, onko tämä Eero joku sun kaveri, mutta katsotaan nyt. Niin, mutta tämä on mun alter ego. Joo, Eero,
laittaa, te rokkaatte. Moi, hitto te rokkaatte, Martina Miikka. Jatkakaa saman malliin, terveisin pitkäaikainen podin kuuntelija. Uskon, että toimitte myös samalla monelle kuuntelijalle sekä vähemmän kuuntelijalle todella isona esikuvana siitä, miten tätä hommaa pitäisi hoitaa. Hyvää viikonloppua. PS, toivottavasti olisitte joskus siellä, missä näistä asioista päätetään. Ja tämä nyt tuli varmaan, kun oli pari kertaa tässä viime viikkoina nostettu kaiken näköisiä epäkohtia esiin, niin se kolahti nyt Eerolle siihen malliin, että Eero halusi nyt tämmöisen palautteella. Ja kiitos Eero, hei, tämmöinen lämmittää mieltä ja sydäntä tosi paljon. Joo, aikuisten oikeasti nämä oikeasti lämmittää. Nämä on niinku, tämä on tämän tekemisen suola. Se, mikä jäi vähän niinku avoimeksi, niin on se, että me toimitaan esikuvana siitä, miten tätä hommaa pitäisi hoitaa. Me mietin vähän, että mitä hommaa, mihin hän nyt viittaa, mutta jätetään sen niinku mielikuvituksen varaan nyt sitten. Joku homma on nyt hoitamatta. Niin, tai siis me hoidetaan sitä hommaa, mutta me ei välttämättä tiedetä mitä hommaa, mutta me kaikista päätellen hoidetaan se homma ihan hyvin. Jos me nähdään, että jossain on hoitamaton homma, niin tartutaan siihen. Just, tästä tulee pitkä jakso kuulijoille. No niin, anyways, mennään eteenpäin. Tuomas, palautetta jaksosta 347, budjettipäällikön vierailu. Todella hyvä jakso, koska sieltä nousi esiin termiin nollabudjetointi. Kun rahaa ei ole oikeastaan naurettava, että budjetin laatimisessa liikutellaan muutaman prosentin marginaaleja ainoastaan ja muut menot ovat jotain rautaista perusosaa, kuten sanotaan. Eli onhan se näin. Tämä niin kuin yleensä, niin jos homma on vähän niin kuin pielessä, niin se viilunki ei enää välttämättä auta. Tämä koskee niin kuin legacy-järjestelmiä IT-konehuoneessa, ATK-konehuoneessa tietenkin. Ja tämä koskee oikeastaan mitä tahansa elämänalan hommia, jotka on, niin kuin, jos kuvio ei oikein niin kuin rokkaa, se on niin kuin vähän jotenkin pielessä, niin se kannattaa se pyyhkiä se pöytä tyhjäksi ja aloittaa alusta, ihan alusta ja rakentaa sen niin kuin juuresta ylöspäin. Ja budjetin osalta tämä olisi kyllä ehdottomasti kova juttu. Mä ollaan ihan samaa mieltä kuin sun kanssa, Tuomas. Niin, valtiobudjetin osalta, että jos mietitte nyt yritys, jossa samassa tilanteessa, että tehdään yli 10 tappiota ja budjetti olisi 80, niin kuin valtiolla on miljardeissa tässä suhdelukuna. Eli tappiota kertyy käytännössä tai alijäämää kertyy yli 10% ihan reippaasti tästä budjetin loppusummasta. Niin mitä yritys tekisi tässä tilanteessa? Tekisikö se tämmöistä pientä niin kuin marginaalista viilausta siellä? Että ostetaan ne kahvit keskitetysti. Niin, ei. Ja sitten siihen kupitkin, niin satsataan posliinimukeihin, voidaan tiskata ne, ei mene niin kuin pahvimukeihin niin paljon kamaa, jätetään se levireissu tekemättä, joo ei tästä ei niin kuin tuu mitään. Et yritys ei missään nimessä tekisi sillä tavalla, että toivotaan sitten niin kuin rukoillaan jotain kuuta taivaalta. Että talous lähtee rokkaamaan. 2 pinnan talouskasvu, että se pelastaa meidät, että se tulee sieltä ensi vuonna ja se pelastaa meidät. Yritys ei tee näin. Ei. Yritys katso sitten, että mitkä on ne toimialat, mitkä rokkaa, mitkä on semmoista, mitkä pitää oikeasti nyt tässä vaiheessa niin kuin ajaa alas, myydä, lopettaa, irtisanoa, pitää YT:tä, tehdä leikkauksia, lyödä projektit jäihin, ihan mitä vaan se tarvitaan, jotta saadaan se niin kuin nenä taas pinnan päälle siellä. Ja sitten jos nämä toimenpiteet ei riitä, niin sitten tehdään vielä lisää toimenpiteitä. Mutta siellä varmasti harrastetaan paljon enemmän tämmöistä nollabudjetointia. Ja mun mielestä oli ihan hemmetin hyvä termi. Budjettipäällikkö puhuu, että tämmöinen harjoitus, että aina välillä vähän katsotaan näitä, mutta mun mielestä pitäisi tuoda paljon tehokkaammin vuosittaiseksi osaksi tätä valtionhallintoa. Joo, ja siis koska jos sä teet sen niin kuin nollasta, lähdet rakentamaan sitä hommaa, niin sä oikeasti tulet kääntää niin kuin pysähtyneeksi jokaiseen menokohtaan, että onko tämä nyt oikeasti niin kuin välttämätöntä vai voisiko tämä homma tehdä joltakin toisin. Kukaanhan ei halua leikata. Sehän on niin kuin poliittinen itsemurha. Sehän vaan on näin. Niin kuin se, että sä lähdet leikkaamaan, niin tässä nyt on tämä hallitus, ensi hallitus on taas vihervasemmistolainen, koska jengiä suututtaa, kun leikataan. Ja vihervasemmistolainen niin kuin kaataa sitten totta kai bensaa liekkeihin ihan samalla tavalla kuin
oikeisto teki tässä aikaisemmin, ja tämä niin kuin heiluu puolesta suuntaan ja toiseen, ja tästä ei niin kuin tule mitään niin kuin tasokorjausta millään tavalla. No se menee varmaan 4 vuoden sykleissä täällä, ja siellä ei nyt kumpikaan harrasta tätä nollabudjetointia. Ei niin. Kissa on nostettu pöydälle. Taas, joo. Tältä osin kyllä budjettipäällikön osalta. Se oli niin kuin mullekin ihan uusi termi, tämä nollan budjetointi. Mä ajattelin, että siinä budjetoitaan nolla, että todetaan vaan, että ei ole menoja eikä tuloja. Että. No sitten Keijo, nimi muutettu, lähetti terveisiä varainsiirtoverosta. Eli kuten kaikki tässä vaiheessa tietää, niin asuntomarkkinoilla on ollut viime aikoina vaikeuksia. Varainsiirtoveroetu poistuu ensiasunnon ostajalta vuodenvaihteessa. Veromuutos tuo ensiasunnon ostajille insentiivin kiirehtiä kaupoissaan ja luo näin myös lyhytaikaisen injektion asuntomarkkinoille. Sinänsä ihan positiivista asuntomarkkinoiden näkökulmasta. Oma kysymykseni kuitenkin on, missä määrin poliittisella päätöksenteolla kannattaa puuttua markkinoiden toimintaan? Onko hyvä asia, että hallitus haluaa tuoda uusia asuntovelallisia taloutemme juuri nyt, kun olemme mahdollisesti menossa taantumaan? Tämän hetken ostajat ovat suurelta osin sellaisia, jotka eivät ole ostaneet asuntoa oman harkintansa perusteella. Oman riskiaseman hallinnointi ja pitkänäköisyys on mielestäni hyvä asia. Onko hallitus luonut tässä kohtaa insentiiviä lyhytnäköisyydelle? Eli tämmöinen, kaikki varmaan huomannut nyt, että uutisoitu paljon sitä, että vuodenvaihteen jälkeen käy sillä tavalla, että ensiasunnon ostajat on saanut ostaa se ensimmäisen kohteensa tietyn ehdoin ilman tätä varainsiirtoveroa, mikä on ollut 2% osakehuoneistoissa ja sitten 4% kiinteistöissä vaikka omakotitalossa. Ja siitä eteenpäin se poistuu. Mutta samalla lasketaan sitten näiden kaikkien, jotka ostaa jonkun kämpän varainsiirtoveroja. Että yhdenmukaistetaan tämä sitten, että kaikki on niin kuin samalla viivalla. Ja nyt se on nyt, että ketkä voittaa, okei, kaikkien lasketaan, mutta taas sitten se pieni porukka ensiasunnon ostajat sitten, niin ne hävii tässä. Että se ideaali vissiin tämä nolla budjetointi, että tämä pitää olla suurin piirtein se, että saman verran tulee valtiokassaa sitten tuloja tästä muutoksesta. Joku tämmöinen idea siinä oli taustalla. Mutta onhan se nyt se, että jos tässä porukka halusi odottaa, että mikä olisi hyvä aika ostaa se ensiasunto, ja nyt sanotaan, että vuoden vaihteeseen mennessä kaupat on solmittava. Siellä on niinku kohde löydyttävä, rahat lyötävä tiskiin, ja nyt se on niinku, mietitään, että oliko tämä nyt järkevä aika lähteä ylipäätänsä, voisiko pitänyt venää vielä puoli vuotta, 2 vuotta, että alamäki löytyy se kuopan pohja ja jotain tämän tyyppistä. No siis henkilökohtaisista mielipiteistä, niin meillä olisi julkishallinnossa niin paljon virtaviivastettavaa ja ylipäätänsä kaikessa tässä sääntösuomessa niin paljon virtaviivastettavaa, että jos me jäädään odottaa sitä oikeaa hetkeäkin vielä, niin eihän tämä niin silloinkaan, eihän tämä tule ikinä tehdyksi. Tämähän on niin kuin tällainen suo. Sitten tähän kysymykseen, missä määrin poliittisella päätöksellä pitää niin puuttua markkinoiden toimintaan, niin jos se niin otetaan tällaisena irrallisena kysymyksenä, niin no, mä oon nyt ehkä henkilökohtaisesti sitä mieltä, että mahdollisimman vähän. Ja vain siltä osin, että markkinat ei hoida jotain asiaa ihan kunnolla, jos ei siihen puututa. Ja yksi niin kuin, mun mielestä tällainen niin kuin huutavan hyvä esimerkki on ympäristöhaitat. Ja tästä me ollaan puhuttu, emme siihen sen enempää, mutta että periaatteessa näin, että olisi kaikin tavoin ja markkinatalouden ohjautuvuuden kannalta parempi, jos kaikkien palveluiden tai tuotteiden aiheuttamat ympäristöhaitat olisi sellainen vero, niin joka olisi sen suurun, että ne aiheutuneet ympäristöhaitat siitä palvelusta tai tuotteesta, niin ne pystytään niin kuin neutralisoimaan sillä verolla. Tämä johtaisi siihen nimittäin, että markkinatalous ohjautuisi niin kuin varmaan vuodessa tai 2, niin poistaisi niin kuin varmaan 70% ympäristöhaitoista, koska markkinathan kyllä keksii sitten niin kuin muita tapoja tehdä asioita. Onko tämä nyt sun kommentti siihen, että sä olisit mieluummin tehnyt siihen ympäristöhaittaveroon niitä muutoksia, etkä varainsiirtoveroon? Mun mielestä siis meidän pitäisi ylipäätänsä niin kuin virtaviivaistaa kaikki. Ei tarvitse niin kuin olla niin kuin eri käytäntöjä ja poikkeuksia. Tätä mä kritisoin. Ja nyt kun tätä virtaviivastetaan ja selkeännytetään, niin kuin se on hyvä asia ja se on niin kuin oikeaan suuntaan. Ja sitten tällainen pieni loikka tähän varsinaiseen kommenttiin, ja se oli tämä, että niin kuin, miten paljon politiikan pitäisi puuttua markkinatalouteen, niin mahdollisimman vähän on se vastaus.
Ja siltä osin, että se markkinatalous ei niin kuin ilman puuttumista synnyttää sellaisia lieveilmiöitä, jossa jotkut freeridaa. Eli niin kuin periaatteessa jokainen tuote tai palvelu, joka aiheuttaa ympäristöhaittoja, eikä se heijastu se ympäristöhaitta siinä tuotteen tai palvelun hinnassa, niin sehän on freeridaamista. Eli sitä, että jonkun kustannuksella syntyy kustannus, joka ei heijastu siinä tuotteessa. Mutta sinänsä mä pidän ihan järkevänä tätä, että tehdään poliittinen päätös, tulee tämmöinen epäjatkuvuuskohta, vero muuttuu, se saa säpinää. Nyt kyllä, siellä on paljon porukkaa tekemässä niitä päätöksiä, eli potkitaan vähän vauhtia siihen, että jos sä nyt oikeasti olit ostamassa sitä kämppää ja sä teet sen nopea laskutoimituksen, että sä oot ostamassa vaikka 200 tonnia omakotitaloa, sä oot ensiasunnon ostaja, niin 200 tonnia, 4%, niin se on 8 tonnia nykyisellään. Vuodenvaihteessa se muuttui sitten, se laskee 3-4, että se olisi niin kuin 6 tonnin hyöty sitten. Jos sä teet jonkun nopea laskutoimituksen, että nyt ostamalla, sanotaan, että se, vaikka se 6 tonnin hyöty, sä et enää usko, että se sama kohde laskisi enää ensi vuonna, vaikka 10 tonnia tai 15 tonnia, että se olisi niin kuin järkevämpää odottaa se lasku ja maksaa vaikka ne verot. Et kumpi on sulle parempi? Sitten sä toimit sen mukaan. Niin. Ehkä tähän talouteen tarvittaisiin vielä lisää näitä poliittisia päätöksiä, jotka saa oikeasti niin kuin porukkaa liikenteeseen. Juu, ehdottomasti. Onhan näitä aikaisemminkin ollut sitten, että alkoholivero muuttuu, niin porukka ryntää ostaa mäyräkoiraa just ennen kuin mutta se on aina se hetkellinen katkopiste, että sitten se neutralisoituu sen vaikutus siitä, että eikä näitä haluta vuosittain muuttaa. Ei. Että joku roti tässä pitää kuitenkin olla. Joo, ja nyt kun mä seuraan vierestä, kun perheessä ollaan hankkimassa yksiötä Helsingistä, niin kyllä se musta tuntuu, että nämä yksiöiden hinnat ei ole, nämähän menee nyt niin kuin kumille kiville kaikki. Onko näin? On. Nyt ne ensiasunnon ostajat on ostamassa niitä kämppiä. Kyllä se siltä vaikuttaa. Että hyvät kämpät menee niinku ihan käsistä. Se on niinku 5 päivää ja se on veksi. Siis onko tämä nyt tämmöinen viimeisen kuukauden havainto nyt? Jopa tämän veronmuutosilmoituksen jälkeen on tapahtunut tämmöistä? No en mä tiedä, mä en osaa suhteuttaa sitä kevään tilanteeseen, mutta sen mä vaan tiedän, että niinku hyvä kämppä hyvällä paikalla, joka on oikeasti kiva, niin se menee niinku muita mukimisematta, että niinku 300 tonnia maksaa ja sillä lähtee. Ja se on ihan niinku crazy, että niinku joku 35-neliöinen kämppä, niin tosta noin, pang, sinne meni. Sitten jos sulla on sellaisia kämppejä, jotka on niinku ekaskerroksessa tai jossa aurinko ei paista ikinä ja mitä ikinä, niin ne jää roikkumaan. Tai jossa sulla on jotain niinku ikävä kortteli, että siellä on joku niinku levottomuuksia tai jotain muuta, niin nämä ei sitten välttämättä mene oikein millään hinnalla. Karaokebaari alakerrassa. Niin, mutta siis tällaiset sellaiset kämpät, missä ihmiset oikeasti haluaa asua, niin nämä lähtee kyllä aika kivasti sutimaan. Mutta hei, tässä oli ote artikkelista. Artikkeli oli siis https://yle.fi-yle-74-200-58129. Siitä voi naputtaa browseriin, niin siellä oli tällainen artikkeli, jossa lainauksena, että Raapana, siis tällainen haastateltu henkilö oli suunnitellut ostavansa ensiasunnon aikaisintaan ensi keväänä, kun säästössä olisi riittävästi puskuria mahdollisten yllätysten varalle. Nykyisen asunnon vuoden määräaikainen vuokrasopimuskin on päättymässä vasta helmikuussa. Raapana aikoo kuitenkin määräaikaisesta vuokrasopimuksesta huolimatta ostaa asunnon jo tänä vuonna. Hän laskee säästävänsä tuhansia euroja ostaessaan asunnon ennen verovapauden poistumista. Sitä paitsi tällainen määräaikainen vuokrasopimus ei sido vuokralaista käytännössä, jos vähän kikkailee, että sellainen vinkki. Jaa. Mutta tässä on niin kuin elävä esimerkki. Näin tämä menee ja tämä heijastaa ihan selkeästi sitä tilannetta, mikä on nyt aistittavissa myöskin just Helsingin yksiöiden osalta. Niin, ainakin tämä Raappana-henkilö tässä nyt kovasti, mua vähän nyt särähti tämä korvaa, että hänellä on määräaikainen vuokrasoppari ja saa nyt pienen edun siitä, että tekee kaupat nyt, niin koska etu voi olla vaikka 3 tonnia tämmöisessä osakehuoneistossa, mutta voiko olla, että jos tässä lasku jatkuu vielä, että se olisi vaikka
30 tonnia sitten, koska nyt on puhuttu paljon myös siitä, miten pitkin nämä ketjut on. Ja tämä on kultaakin arvokkaampaa se, että sä tuut vuokralta ostaa jonkun kämpän. Ne, jotka omistaa kämppiä, niin yleensä ne ei niin kuin pelkästään myy, kun ne haluaa myös ostaa sit samalla ehkä jonkun toisen. Kyllä. Ne on jumissa siellä. Ja sulla on se käytännössä yleisavain tähän lukkoon, siihen pitkään ketjuun, mikä sitten saadaan niin kuin ratkaistua sillä. Niin älä myy sitä sun tilannetta kovin halvalla. Voi olla, että sä teet tarjouksen jostain kohteesta, joku toinen sanoo, että joo, tehdään tänne ehdollinen hyväksyntä tähän, että kunhan me saadaan tämä oma myytyä, niin sä vihelät poikki. Ei todellakaan tehdä mitään ehdollisia. Että joko tehdään nyt kaupat, sinä lähdet itse nyt vuokralle, otat riskin tästä, minä haluan tämän kämpän, tai sitten se pitää näkyä hinnassa, että minä voin jäädä jumiin tänne odottamaan, että pistetään 30 tonnia sitä niin kuin hinta alaspäin. Joo. Et se on todella arvokasta siirtyä vuokralta omistusasuntoon, koska sulla ei ole mitään sitä taakkaa siitä nykyisestä kämpästä. Ei. Et se pitää näkyä tässä näissä kaupoissa, tai sit sä myyt sen liian halvalla. Mäkään en välttämättä nyt hosuisi tässä asiassa, mutta että mistä sen tietää, että miten markkinat menee. Mutta että jos nyt rakentaminen pysähtyy ensi vuonna ihan seinään, ihan konkreettisesti, niin siihen seinään, joka ei ole rakennettu, niin en mä nyt tiedä, että kannattaako tässä tämän osalta niin kuin välttämättä nyt niin paljon hosua. Ja varsinkin, jos tämä ilmiö on muissakin kasvukeskuksissa, että näitä kämppiä menee, yksiöitä menee nyt niin kuin lainausmerkeissä kummille kiville. Dono. No, sekin voi loppua vuodenvaihteessa, kun tämä veroetu iski oikeasti päällä näissä ensiasunnon ostajissa. Kuka niitä yksiöitä sitten haluaa siinä vaiheessa? Niin, tämä voi olla semmoinen 2 kuukauden iso stintti, milloin vähän säpinä on ja sitten se päättyy taas niin kuin ihan täysin. Niin just. Tämä on se, mitä mä ajan takaa, että voi olla, että keväällä on just myyjät väsytetty siihen kuntoon, että sieltä saa pyyntihinnasta niin kuin 3/3 pois. Noniin. Anyways, Stefan nimi muutettu. Fractional shares. Terve. Miksei Suomessa voi ostaa suoria osakkeita alle 1 kappaleen erissä, eli murtoosissa? Rahastot on tietysti eri asia. Uskoisin lisäävän osakeostoja aika tavalla, kun voisi premium-firmoja omistaa pienemmälläkin rahalla. Jos lainsäädäntö ei nykyisellään tätä estä tällä Byroslaviassa, niin olisi 1000 taalan paikka Nordnetille avata peli ensimmäisenä. Tällainen kysymys. Eli tosiaan kaupankäyntierät on yksi juttu, eli se, että mikä on se tyypillisin kaupankäyntimäärä, millä sitä kauppaa käydään jossain yksittäisessä osakkeessa. Mutta sitten on myöskin sellaisia ajatuksia, että tosiaan voisi omistaa osan osakkeesta. En tiedä, onko tämä nyt niin iso asia, että tässä kannattaisi, tässä on aika paljon kaikennäköistä sälää, mihin pitäisi sitten alkaa puuttumaan, että kuka äänestää yhtiökokouksessa ja kuka ylipäätänsä pääsee sillä yhdellä osakkeella, tai siis osakkeen puolikkaalla niin kuin sinne yhtiökokoukseen ja näin poispäin, että en mä tiedä. Niin, siis en mä ihan lämpene. Joo, Suomen järjestelmähän on se, että ne on arvo-osuustilillä, se on sun omistamalla tilillä, ja siellä nyt pitäisi ainakin nykyisellään niin sit olla kokonaisia kappaleita, ei mitään murtoosia, eli Suomi-osakkeiden osalta se on niin kuin vaikeaa tällä hetkellä. Loppupeleissä, jos mä niin kuin mietin tätä asiaa, puhutaan Suomi-osakkeista, niin Helsingin pörssissä on yhtään lappua tällä hetkellä, mikä maksaisi yli 100 € kappale. Aika oli toinen silloin, sanotaan 20 vuotta sitten, kun pörssierät oli vaikka 100 kappaletta ja Nokia maksoi 65 € siellä, niin silloin piti kaivaa niin kuin 6,5 tonnia ihan heittämällä johonkin niin kuin pörssierään tyyliin, että nykyisin sä voit ostaa sitten Nokia 3 € kappale tuolta, se on sun yksi pörssierä. Et kuinka pieniksi tämä pitäisi niin kuin pilkkoa? Ainakaan täällä ei se suuri ongelma ole. Jenkeissähän on kyllä paljon lappuja, mitkä maksaa niin kuin satasia tai jopa tuhansia euroja kappaleet. Ja siellä kyllä niitä aina silloin tällöin pilkotaan. Ja sanotaan, että se pyörii niin kuin vaikka alle 1 000 € kappalehinnaltaan, niin se on jo ihan niin kuin järkevä koko, millä kauppoja kannattaa tehdä. Sitten kun ollaan siinä, että keräillään hirveä määrä tämmöistä silppua sinne salkkuun, niin sä olet ihmistyypiltä itse asiassa semmoinen keräilijä, semmoinen, joka vaan niin kuin keräilee tavaraa. Sulla ei välttämättä ole pelkästään ne osakkeet, mitä sä keräilet. Jos sä katsot ympärille sun kämpässä, niin siellä on kaiken näköistä kamaa keräiltynä. Niin kuin siis, se voi olla niin kuin laseja, mausteita, se voi olla niin kuin
kaiken näköisiä jotain fanitavaraa. Siis todennäköisesti sun varastot notkuu kaikkea muutakin kamaa. Että sä et ehkä voi itsellesi mitään, että sä haluaisit vaan niinku keräillä ja keräillä. Ja siihen niinku, että keräily ei onnistu, kun kaikki maksaa liikaa. Mutta sitten jos niinku lyödään vielä pienemmäksi osiksi, niin sitten se onnistus. Mutta sitten taas, jos puhutaan niinku ulkomaisista sijoituksista, niin ne on usein laaritilillä, että periaatteessa asiakkaiden sijoitukset niputetaan yhteen. Siellä palvelun tarjoaja voisi tehdä sillä tavalla, että se toimisi semmoisena niin kuin väliportana, tukkuportana siitä, että sinä haluat vaikka 1,5 kappaletta jotakin instrumenttia, niin se tukkuporras tässä, eli se välittäjä ja säilyttäjä voisi ostaa sitten kaksi kappaletta markkinalta, pitää sen puolikkaan itselle ja myydä sulle sen niin kuin 1,5 kappaletta, mitä sä haluat siinä. Ja sitten seuraava, kun haluaa 0,75, niin sitten se antaa puolikkaan sitä vanhaa ja ostaa taas yhden kokonaisen sieltä. Et silloin olisi niin kuin monta kymmentä tuhatta instrumenttia itsellään siellä possassa, mistä se sitten niin kuin myisi sulle niitä murto-osia. Mutta tämä pitäisi olla tuottavaa bisnestä, että siihen kannattaisi lähteä. Niin, ja siis syntyy kuluja ja kaiken näköistä. Kyllä mä niin kuin tavallaan ymmärrän, mistä Stefan tulee, mutta mä en nyt välttämättä näkisi, että tämä on ainakaan suurelta osin mikään hirveän iso ongelma, niin kuin totesit. Niin. Niin kuin, tosiaan niin kuin nykyään kuitenkin pääsee ostamaan yksittäisiä osakkeita. Ennen vanhaan se oli niin kuin lähtökohtaisesti niin, että se oli se pörssierä, oli se sitten mikä tahansa ja sillä mentiin ja sitten jos sulla oli jotain 67 osaketta jäljellä, niin sä sait roikottaa niitä siellä niin tarjouslaidalla kyllä sä ne kaupaksi sait, mutta huonomman hinnan sait siitä, että et nykyisin sillä yhdelläkin osakkeella saat ihan parhaan hinnan, mitä on tarjolla. Että pidetään silmällä tätä, mutta ei tässä nyt vielä niin business casea varmaan saa väännettyä. Sitten korkosijoituksista. Hei, kiitos hyvästä podista. Kiitos. Tällä hetkellä lienee kaikkien aikojen parhaat olosuhteet korkosijoitukselle, kun kuponkikorot ovat 4-6% ja jos korot laskevat, korkosijoitusten arvo nousee. Luulen, että monia kiinnostaisi teidän ajatukset siitä, kannattaako korkoihin nyt sijoittaa, mitä instrumentteja kannattaa käyttää, mitä pitää huomioida ja niin edelleen. No kyllä, mä oon ihan siis allekirjoitan tämän kommentin. Näinhän se on, että varsinkin Jenkkilässä on verrattu osakkeiden osinkotuottoa suhteessa 3 kuukauden paikalliseen korkoon ja todettu, että tämä on nyt ensimmäistä kertaa negatiivinen. Et lähtökohtaisesti että korot tuottaa paremmin ilman sitä sijoituksen arvon heiluntaa. Ja näinhän se on, että jos pienemmällä riskillä pääsee samoihin tuottoihin, niin se on ehdottomasti kannattavaa. Ja yhtä lailla niin nyt sitten kun inflaatio laskee täällä ja muualla maailmassa, niin on odotettavissa, että korot ehkä pikemminkin laskevat kuin nousevat, jolloin se tosiaan olisi niin kuin korkosijoittajalle ihan hyvä juttu. Että täysin samaa mieltä tästä. Ja itse asiassa lisänä huomiona vielä sekin, että jos katsoo millä tasoilla niin kuin jenkkiosakkeiden osakearvot huitelee ja muistaa, että siellä on korkotaso mennyt niin kuin noussut 0-5% tässä viimeisen 1,5 vuoden aikana, parin vuoden aikana, niin eihän se niin kuin, nykyinen arvostustaso millään tavalla heijasta sitä, että diskonttokorko on tullut 0-5%. Niin kuin, siinä on niin kuin jäänyt tavallaan siis koko tämä historiallisen poikkeuksellisen iso korkoliike niin kuin huomioimatta. Ja se perustuu siihen, että lähdetään siitä, että vuoden kuluttua tai 2 niin korko taas laskee. Ja sitten niin kuin kaikki all is over. Tähän niin kuin bettiin mä en ehkä kuitenkaan lähtisi, että jos Jenkkilässä vuoden mittainen korko on 5%, niin se voi olla, että se laskee jonnekin 3 ja 4 välille, mutta en mä usko, että se niin kuin mihinkään nollaan tulee ihan lähiaikoina. Et nyt ollaan jossain määrin ehkä kuitenkin sit siirrytty niin kuin positiivisten korkojen aikaan, mutta joka tapauksessa niin täysin samaa mieltä. Ja sitten se, että mitä kautta, niin korkosijoitus kun on ehkä jossain määrin sellainen vähän riskisempi ja vähän likviidi, tai siis niin kuin tavallaan, että siinä on sekä sitä, että sä voit niin kuin periaatteessa myydä korkosijoituksen koska vaan, koska sen arvo ei heilu niin paljon. Ja sä voit käyttää sitä tällaisena niin kuin kassavarana. Ja varsinkin nyt, kun se tosiaan tuottaa ihan hyvin, niin mä käyttäisin sellaisia sijoitusrahastoja, jotka on niin kuin siis
ihan tavallisia sijoitusrahastoja, ei ETF:iä, vaan ihan tällaisia tavallisia sijoitusrahastoja, joista saa rahat ulos ilmoittamalla, tekemällä niin kuin lunastuspyynnön. Näitä oli, oliko se Ålands Bankenilla on meidänkin platalla niin 0,2% kululla tällaista lyhyttä korkoa. Evlillä taisi olla 0,3% lyhyttä korkoa. Ja sitten se halvin pitkän koron tuote taisi olla Sebillä jotain vähän alle 0,5%. Eli suhteellisesti kalliit, mutta nämä oli nämä kustannustehokkaimmat, mitä löytyy. Ja nämä on tällaisia tavallisia rahastoja, jossa tosiaan tätä viimeistä lukuun ottamatta niin arvo ei heilu ihan hirveästi. Että pitkän koron rahastoissa niin arvo heiluu enemmän tietenkin kuin lyhyen koron rahastossa, koska lyhyen koron rahastot sijoittaa alle vuoden mittaisiin lainapapereihin ja siellä on aina niin lyhyttä päätä olemassa, että ne käytännössä pitää ne sijoituksensa aina niin kuin erääntymiseen asti ja sitten on pieni määrä käteistä, eli siinä mielessä sen lyhyen koron rahaston arvo ei hirveästi heilu, eli sitä voi käyttää ihan niin kuin pankkitiliä ja sieltä nyt tippuu sellainen 3-4% tuotto tällä hetkellä käytännössä riskittömästi, et ei mikään huono idea. Niin, on periaatteessa 3 skenaariota, että korot menee ylös, korot pysyy paikallaan, korot menee alas. Ja nyt näillä tasolla kun ollaan, niin korkosijoittajalle se, että korot pysyy tällä tasolla, että vaikka ne liikattaisi mihinkään, niin se olisi niin kuin tuottoa. Kyllä. Että se on jo nyt ollaan niin korkealla korolla, että siellä ei tarvitse mitään arvonmuutosta tulla. Niin. Oltaisiin vaan tällä tasolla, niin se olisi näissä riskittömisvaihtoehdoissa olisi varmaan se, mitä 4-6 pinnaa, niin mitä tässä Heikki oli maininnut. Sitten kaikkien aikojen jackpothan olisi semmoinen, että nyt menet ihan superpitkään korkoon kiinni, Joo. ja sitten korot tulisi tonttiin. Ehkä sitä kautta, että joku täällä rupeaisi sakkaamaan, sieltä rupeaisi keskuspankkirit menee taas hermo, ne pistäisi niin kuin elvytysmyllyn käyntiin, polkaisi koron nollaan, ja sitä kautta näiden korkosijoitusten hinta käytännössä menisi tappiin. Kyllä. Et silloin kun se korko tulee lyhyessä ajassa nopeasti alaspäin, niin mitä pidempään korkosijoituksen sä oot tehnyt sijoituksia, niin arvo nousee sitä kohista. Ja niinhän kävi tässä käytännössä 10 vuotta sitten silloin, kun ruvettiin tätä elvyttää ja koko aika painettiin sitä korkoa alaspäin, niin sehän tuli ihan oikeastaan jumalallisia tuottoja sitten näistä tietyistä instrumenteista. Mutta kun se pysähtyi paikalleen ja me oltiin nollassa, niin eihän ne sitten enää tuottanut yhtään mitään. Ei. Just näin. Ja se Mika Niemelä, kun kävi täällä budjettipäällikkö valtiovarainministeriöstä, niin todettiin just se näistä johdannaissopimuksista ja itse asiassa sen jälkeisestäkin jaksosta, missä Alexander Heurlin kävi täällä, toimittaja kävi tästä johdannaistekemisestä ja puhumassa, niin Suomella on ollut tosi hyvä, että ollaan oltu lyhyessä päässä ja kun korot on tullut alas, niin ollaan tehty voittoa. Ei siinä mitään. No, jos oltaisiin oltu pitkässä päässä, oltaisiin tehty varmaan vielä enemmän voittoa, mutta kuitenkin, että tässä viimeisen 14 vuoden aikana, niin ennen kuin korot lähti taas nousuun, niin se oli äärimmäisen kannattavaa niin kuin olla korkosijoittaja. Ja kaikki, jotka sijoitti, joilla oli niin kuin korkosijoituksia, niin ne periaatteessa niin kuin voitti siinä. Sitten kun korot lähtee nousemaan, niin sitten tulee pataan. Ja se pointti tässä on nyt ehkä se, että tässä ajan hetkessä niin ei oikein löydy sellaisia ajatuksia siitä, että miten tämä korko lähtisi nyt nousemaan. Okei, jos inflaatio lähtee rokkaamaan taas, syntyy Lähi-Itään joku isompi mellakka vielä, lisää kauheuksia ja ikävyyttä ihmiskunnalle, Kiina lähtee Taiwaniin, niin fine. Yksi juttu, mikä se riski on olemassa, mutta jos puhutaan niinku tästä niinku tilanteesta, miltä se näyttää just nyt, niin on enemmänkin niinku, näillä spekseillä, niin on enemmänkin niinku, todennäköisempää, että korko pysyy näillä tasolla tai ehkä laskee. No periaatteessa näin. Se, mitä mä ehkä näen riskinä on se, että kuka näitä korkopapereita laskee. Valtiot, kaikki ajaa nyt isolla alijäämällä tässä. Jenkessäkin on paljon puhuttu siitä, että siellä oikeasti lasketaan koko aika mitä enemmän niitä papereita, koska
alijäämä pitää jotenkin kattaa. Ja nyt siellä budjetit on niin kuin paukkuu joka suunnasta. Hyvä, ettei ratkea liitoksista. Ja silloin, kun niitä lyhyessä ajassa lasketaan näitä velkapapereita paljon liikkeelle, niin ei sieltä löydy niitä ostajia niille velkapapereille. Että kuka haluaa oikeasti antaa sitä rahaa, hyvä pointti. Ne kiinnostuu niistä vain, jos sitä korkoa nostetaan. Ja se saattaa hyvinkin ajaa tämmöisten niin kuin alijäämäisten valtiontalouksien korkokustannuksia ylöspäin, vaikka inflaatio itsessään jopa laskisi siinä samaan aikaan. Se oli erittäin hyvä pointti. Joo, mä jätin ajattelun puolitiehen. Se on totta. Mutta siitäkin huolimatta, niin jos sitten haluaa niinku täysin riskitöntä sijoitusta, niin sitten menee vaan ihan todella lyhyen päähän. Koska tosiaan, se tarkoittaa sitä, että jos korko nousee, niin sä et saa yhtä niin kuin täysmääräisesti sitä korkoa, mitä sitten uuden tilanteen kohdalla saisi, mutta sä et myöskään niin kuin nimellisesti häviä siinä mitään. Että se niin kuin rahaston arvo ei dyykkaa yhtäkkiä 20%, sitä mä ajan niin kuin takaa. Että sä saat vaan sen edelleen sen vaan 3-4% tuottoa, kun korko on jo 8, mutta silti. Eli Heikki, jos sun kristallipallo on kirkas, sä tiedät mitä korolle tapahtuu, niin sä löydät heti vastauksen, mitä sun pitää tässä tehdä. Just näin. No sitten hei, opiskelija-yrittäjä kysyy eläkeläisten asema tämmöisenä pyhänä lehmänä. Hei, aktiivisena Rahapodin seuraajana lopulta uskaltaudun kirjoittamaan kysymyspalautteen Rahapodin. No vihdoin. Hieno homma sille, että näin se pitää tehdäkin. Joo. Mikä on rahaporilaisten mielipide eläkeläisten asemasta pyhänä lehmänä? Esimerkiksi ensi vuonna opiskelijoilta jäädytetään indeksikorotukset ja leikataan asumistuesta samalla kun eläkeläiset nauttivat mukavasta 6 pinnan indeksikorotuksesta. Tietääkseni juuri eläkeläisillä seisoo kymmeniä tuhansia rahaa tilellä, jotka odottavat vuosia tai vuosikymmeniä uusia perijöitä, eikä tämä valtion tuki tietääkseni kierrä takaisin talouteen kovinkaan hyvällä prosentilla. Eikö raha kiertäisi paremmin esimerkiksi opiskelijoiden tilien kautta? Kyllä. Näin tämä menee ja meillä kun on siis historiallisen poikkeuksellisen hassu tilanne, että meitä syntyy yhä vähemmän ja hirveellä ja niin kuin kohtalaisen varakkaita eläkeläisiä Suomessakin, niin kyllä se mun mielestä niin on, että kaikkien tässä pitäisi niin kuin osallistua näihin talkoisiin, kun tämä tilanne on muuttunut. Tämä on muuttunut ihan niin kuin, siis todella radikaalisti. Ja nyt en puhu siis siitä, että niin kuin, tosi pieniä eläkkeitä saavalta niin kuin pitäisi leikata yhtään mitään, mutta niin kuin, jos puhutaan tällaisista niin kuin mediaanieläkkeistä ja siitä ylöspäin, niin jos mä olisin eläkeläinen, niin mun mielestä tämä olisi ihan niin kuin dorka kysymys, ja totta kai mä osallistuisin tähän. Ja sitten jos kysytään sitä, että millä keinoin, niin ehkä sitä ei nyt tarvitse niin kuin vetää sellaisen 6% niin kuin korotuksilla näitä eläkkeitä. Eli mä leikkaisin nämä indeksikorotukset mäkeen. Se olisi ehkä se luontevin tapa. Eli vähentäisin niitä niin kuin eläkemaksuja sitä kautta. Tai siis en vähentäisi, vaan en nostaisi niitä ihan niin kuin tästä hetkestä eteenpäin. Niin, vaikka inflaatio on jotakin, niin sitä pitää sitä vyön solkea yksi napsu kiremmälle laittaa. Että no kun siis kaikki palkallisetkin, kaikilla on palkkakin, meilläkin tarjotaan koko ajan palkanalennusta tästä vuodesta toiseen, jos ei palkka nouse niin kuin inflaation tahdissa, niin totta kai. Mun mielestä siis me ollaan tällaisessa eksistentiaalisessa ongelmassa, missä yhä harvemman pitäisi elättää yhä useamman. Ja kyllä se mun mielestä vähän niin on, että joku tolkku tässä pitäisi olla. Joten mä leikkasin indeksikorotukset ensiksi ja sitten toisena vaihtoehtona miettisin myöskin verotusta. Mun mielestä ehkä paras tapa olisi saada, tuossa puhuttiin näistä politiikkamuutoksista, että millä tavalla saataisiin eläkeläiset kuluttamaan. Kun ne ostaisi niitä palveluita, tuotteita, laittaisi sen rahan kiertämään, niin sitä kautta ne tukisi tätä taloutta. Et toinen vaihto on se, että leikataan heiltä. Että silleen, että jäljellä oleva pienempi rahamäärä, no sitten ne leikkaa sitä kulutustakin. Tulee semmoisen niin kuin en mä usko, kun niillä on niitä talletuksia siis kuitenkin. Ja siis miettii sitä, että miksi ihmeessä leikataan nuorilta eikä eläkeläisiltä. Nuorilta, jolla ei ole fyrkkaa ja jotenka pitäisi niin kuin olla mielenrauhaa niin kuin opiskella päätäyteen tietoa, että olisi mahdollisimman arvokas ja näin, niin miksi heiltä leikataan ylipäätänsä yhtään mitään, jos ei eläkeläisiltä.
tällainen niin kuin yleisenä huomiona. Mun mielestä siis, jos mä olisin eläkeläinen, vaikka mulla on pitkä matka sinne vielä, mutta kyllähän se nyt niin on, että kyllä mua kiinnostaa eläkeläisenä se, että miten Suomessa menee ja miten seuraava sukupolvi pärjää. Mä väitän, että suurin osa eläkeläisistä ajattelee näin. Ja siis luetaan nyt tästä pois ne, joilla on tosi pienet eläkkeet. Ei puututa nyt siihen. Mut se, että jos miettii niin kuin tällaisella niin kuin helikopteritasolla, että kummasta leikataan, niin en mä nyt aloittaisi opiskelijoista. Olkoonkin sitten niin, että opiskelijoilla on niin kuin, siis superhyvät niin kuin edut olemassa ja ehkä niitäkin on hyvä niin kuin joiltain osin niin kuin kohtuullistaa, mutta että silloin, jos nuorilta leikataan, niin olisi pitänyt alkaa niin kuin leikata niin kuin eläkeläiset ja ajat sitten. No sä tiedät, että tämä on poliittisesti vaikea juttu leikkaa eläkeläiset yhtään mitään. No niinhän se on, kun ne päättää kaikesta. Mutta mitäs jos leikattaisiin eläkeläisiltä äänestysoikeus? Jos sä meet eläkkeelle, sä luovut sun äänestysoikeudesta. Se kannustaisi pahtaa tappiin asti. Jos sä haluat olla mukana vaikuttamassa, sit sä oot työelämässä. Niin, sit sä kannat kortes kekoon. Sä kannat kortes kekoon. Siinä vaiheessa, kun sä heität hanskat tiskiin, et maksakaa nyt eläkettä, että mä en jaksa tehdä enää yhtään mitään, niin sit se vietä se äänioikeuskin. Ja siis tämmöinen radikaali ehdotus. Joo. Mitä sä tykkäät tästä? No, mä tykkään Miika enimmäkseen sun ideoista. Ne on niin kuin loistavia. Ne on niin kuin sellainen tavalla niin kuin clear cut case. Kaana kortes kekoon tai lähde sutiin. Tai siis sanotaan näin. Eihän se siitä ollut kyse. Kaana kortes kekoon. Sulla on niin kuin oikeus pitää sitä ratista kiinni. Sitten kun sä lopetat ja sä niin kuin heität hanskat tiskiin, niin ehkä joku muukin sitten saa päättää niistä asioista. En tiedä. No, mutta täällähän me Rahapodissa yleensä niin kuin harrastetaan tällaisia out of boxin ajattelua. No siis nykyisessä valtiotalouden tilanteessa kaikki ideat, ne pitää olla pöydällä. Se on, että toteutetaanko niitä, niin en mä tiedä. Mutta siis niin kuin, pitäähän se olla se työkalupakki nyt aika iso, mistä niitä meiseleitä etitään. Ja se on niin kuin, muistaakseni hehtarilukemaltaan näin, että 20 vuotta sitten oli tuplasti enemmän ihmisiä, jotka maksaa ja ylläpitää tätä niin kuin järjestelmää eläkeläistä kohti. No se on se pyramidi. Silloin siis, se oli normaali pyramidin näköinen. Kuuluu, mitä mä sanoin? Joo. Siis 2 kertaa enemmän ihmisiä, jotka maksaa järjestelmää niin kuin eläkeläistä kohti kuin nyt. Se on niin kuin, se on ihan päälaillaan tämä homma. Tämä ei ole mikään pikkujuttu. Ei me niin kuin kevytmielisesti mennä sanomaan, että eläkeläisistä pitäisi leikata tavalla tai toisella. Siis, nyt on kyse vähän sellaisesta, että niinku, jääkö tästä niinku maasta mitään jäljelle käteen tässä, kun mennään niinku 40 vuotta eteenpäin? Mä sanoin, että pitäisi niinku saada eläkeläiset laittamasta rahaa kiertoon. Siis oikeasti käyttämään niitä palveluita. Sen lisäksi. Niin, siis mieti nyt sitten. Pappa Penttini, se nauttisi, tiedätkö, kun se kävisi joka päivä hieronnassa tuossa Vaasankadulla. Happy ending. Irmeli käy laittaa fledaa permanenttia niin kuin, ja uutta väriä siihen. Niin, tai tuperaa. Niin. Ja, tuperaa hiuksen niin kuin ennen vanhaa tehtiin. Kaikki tuntee nyt omat sukulaisensa, niin siellä on pikkutakit ostettu 70-luvulla. Voisiko sitä nyt vaikka käydä uusimassa siellä Dressmanilla? Kekkosesta mallia. Hänellä on ollut oikein sellainen trendsetteri aikoinaan, vaikka silloinkin kun hänellä ei oli ikää, niin hän oli aika tyylikäs mies. Ja sitten eläkeläiset, oletteko te kuullut sähköautoista? Nyt pahin summa on purkautunut. Käykää hakea semmonen. Ja sitten cruise alkaa siellä luu ulkona. Viekää mamma vähän cruisingille. Niin. Siis tämä on sitä, että oikeasti jos niitä tuotteita ja palveluita ostettaisiin, se raha lähtisi kiertoon esimerkiksi alvien muodossa, niin täällä kansantaloudella olisi jotain chanceja. Mutta nyt kun on tämmöinen kuristumisen kierre päällä, että kaikki vaan vetää sitä vyötä tiukemmalle joka suunnasta, ja sitten downshiftaa siinä samalla, että kaikki insentiivit lopettaa niin kuin työ ja tehdä lyhyttä päivää, 4-tuntista päivää, lopettaa hommat kokonaan, niin ei tämä oikene. Tarvittaisiin nyt niitä jämäköitä päätöksiä, saada jokaiselle semmoinen veitsi kurkulle, että sun pitää nyt oikeasti tehdä pikkusen enemmän. Niin. Huhhuh. Näin on.
Mutta ei, mitään pyhälehmää, niin ainakaan rahapodissa niin semmoista ei ole sitten, että eläkeläiset verolle pantava. Ei kun siis niinku, sanotaan nyt näin, että jos joku miettii, että millä kompassilla täällä rahapodissa mennään, niin kyllähän se niinku lähtökohtaisesti on niin, että niinku älyllisesti rehelliset ajatukset ja niinku tavat ja tulkinnat. Et se, mikä on, niinku, on älyllisesti rehellistä, ja sitten se ei tarkoita sitä, että sun tarvitsee olla helvetin älykäs. Mehän ei nyt siis olla varmaan vertaa paljon älykkäämpiä, mutta se tarkoittaa niinku sitä, että se, mikä on loogista ja fiksua, niin sillä mennään, eikä niin, että että on jotain aatteita tai jotain periaatteita tai että nämä on niinku saavutetut edut, niin näähän ei josta ikinä, vaikka Suomi menee niinku polvilleen. Niin nollabudjetointi ei ole olemassakaan. Joo, just tällaista, että ei, vaan siis meillä on ongelmia ja nämä hoidetaan sillä tavalla, että niihin tartutaan. Ja se, että me potkitaan tällaista niinku velkapurkkia niinku katua alas, niin siis tämä ei toimi. No se ei toimi kyllä. Tämä ei vaan toimi ja suruttaa oikein niin kuin katsoa sitä, että niin kuin tällaisella niin kuin ekstrapoloidulla tulkinnalla niin kuin kritisoidaan nykyhallitusta, joka joutuu siivoamaan edellisen hallituksen jäljet. Et onhan se niin kuin kauheata katsottavaa. Ja sitten totta kai, mutta sitten ne tulee takaisin puikkoihin ja pistää taas haisee. En mä tiedä, miten me saadaan tämä niin kuin vastuullisuus tähän maahan niin kuin poliittisessa skenessä. En mä tiedä. Joskus me ollaan ehdotettu opiskelijoille, että muuta pois Suomesta. Että siinä vaiheessa, kun sulla on tutkinto kasassa, niin sanotte, että adieu ja taksomykke. Että eihän sulla siinä vaiheessa ole... Mutta onhan se surullista. No totta, Mooses, ja se on huonosti hoidettu taas valtiolta, että ollaan siinä tilanteessa, että me keskustellaan tästä asiasta. Niin, mutta mieti, onhan se surullista. On. Et siis sun täytyy lähteä synnyinmaasta sen takia, että niin kuin harmaantumat keski-ikäiset tyypit niin kuin ryssii tämän homman niin täydellisesti. Että tämä ei synny kuin tällainen niin kuin pikajuoksu pois Suomesta, koska viimeinen sammuttaa valot. No semmoinen kisahan tässä on melkein meneillään. No niin. Joo. No mut hei, sitten iso nippu tuli kysymyksiä tästä vakuutuskuoresta, kun me Martinin kanssa ansiokkaasti hiilostettiin tätä no itse asiassa vierasta silloin, kun me jaksossa 344 tutkittiin sijoitusvakuutuksen kaiken näköisiä käänteitä, ominaisuuksia sitten. Ja missä se haudattu? Joo, koira oli haudattuna siellä sitten. Niin. No mut hei, Pia, Mikko ja Pentti ja ainakin lähetti kysymyksiä tästä, niin käydään nyt semmoisella revolverihaastattelumeiningillä läpi sitten. Että otat sä tämän? Joo, mä kyselen tästä nyt sulta. No niin, anna palaa. 1. Eli voiko tähän vakuutuskuoreen siirtää osakkeita arvo-osuustililtä tai osakesäästötililtä myymättä välissä? Ei, sinne menee vaan käteinen. Mutta jos ihan pikkusen yrittäisi sieltä ujuttaa? Ei onnistu. Okei. Seuraava. Okei. Yksi riski on, jos vastaavat edut tulevatkin osakesäästötilille, eli voi sijoittaa osakkeiden lisäksi ETFiin, rahastoihin, jne. Riski on, että jos ne tulee nyt sinne osakesäästötilille. Joo, riski on, että osakesäästötilejä ei ole, tai sijoitusvakuutustakaan ei ole, tai sijoitus mitä ikinä. Siis tämähän on tämä riski. Tämä on niin kuin poliittinen riski. Mitkä tahansa tällaiset systeemit, mitkä nyt on pystyssä, niin ne voi parantua tai huonontua tai hävitä kokonaan. Että näin se valitettavasti on. Että elämässä pitää ottaa riskejä. No elämässä on riskejä, otit sä niitä tai et. Okei. No 3. Osakesäästötilin mahdolliset turskat eli tappiot ovat verovähennyskelpoisia, mutta pitää silloin realisoida koko osakesäästötili ja perustaa sitten uusi. Miten vakuutuskuoren verovähennyskelpoisuus eroaa? Ei millään tavalla. Samalla tavalla toimii? Samalla tavalla toimii. Ja sitten kun sä oot lopettanut sen sijoitusvakuutuksen ja ottanut sieltä realisoinut ne turskat, niin niitä voi käyttää sitten 10 vuotta mahdollisten tuottojen neutralisoimiseksi. Noniin. No sitten hei, 4. Vakuutuskuoret eivät sovi treidaille, koska transaktiot usein kestävät kauan, jopa päiviä, ja ne toteutetaan yleensä siihen hintaan, kun vakuutusyhtiö tekee toimenpiteen. Ei siis sillä hetkellä, kun määräys on annettu. Onko näin Nordnetinkin tapauksessa? No ei. Tällaiset allokaatiopyynnöthän käytännössä toteutetaan viipymättä. Ja jos kyseessä on likvidi osake, niin se tapahtunee aika lyhyessä ajassa päivän sisällä. Jos se on kyseessä on sijoitusrahasto, listaamaton sellainen, niin siinä menee sitten sen sijoitusrahaston cut-off-aikojen mukaisesti toteutuu osto tai myynti.
Nuunetissa nyt voi tehdä tällaisia ostoja päivittäin, mutta sä et voi niinku kääntää sitä toimeksiantoa. Että sä et voi ensin aamulla ostaa 100 sampoa ja sitten illalla myydä. Niin, että antaa allokaatiopyyntöä eka samasta instrumentista aamulla ja sitten toista allokaatiopyyntää toisen suuntaan niin illalla. Niin se ei käy. Joo. Ei. Ja tämä on niin kuin, mutta että jos on likvidi juttu, niin ei siinä niin kuin montaa minuuttia mene siinä allokoinnitipyynnön toteutumisessa. Että se voidaan sanoa näin, mutta ei se niin kuin treidaajalle sovi. Niin, sitten se on se nyt totta kai, se toteutuu sitten siihen hintaan, kun toteutuu. No sitten vitonen, kun vakuutuskuoren sisällä tekee toimeksiannon, kuinka kauan kestää, että toimeksianto menee eteenpäin pörssiin? No tämähän nyt on, samantyyppinen sitten, mutta se ei ole toimeksianto, vaan se on allokaatiopyyntö, mutta joka tapauksessa niin sä nyt vähän jo melkein vastasit tuohon. Niin, muutama minuutti. Okei. Sitten kutonen, joissakin jaksossa teillä olikin juttua siihen liittyen, että jos nuori on vaikka tehnyt töitä ja säästänyt rahat ja sen jälkeen lähtee opiskelemaan, niin hän ei saa asumistukea samoin kuin vähäosaisemmat tai vain laiskemmat tuhlaajanuoret, no niin. koska hänellä on realisoitava omaisuutta. Kuinka sijoitusvakuutus nähdään tässä tapauksessa, mikäli omaisuus on sijoitusvakuutusyhtiön taseessa? No siinähän se sanotaan, että sijoitusvakuutuksen varat ovat sijoitusvakuutusyhtiön taseessa, eli se on sijoitusvakuutusyhtiön omaisuutta. Ja näin ollen se ei myöskään näy sun nimissä verottajalle, koska sulla ei ole tätä omaisuutta. Et se ei voi olla kahdessa paikkaa samaan aikaan? No ei voi. Se ei ole. Ja niin kuin, jotta tämä aukeaa, niin se on myöskin niin, että jos vakuutusyhtiö menisi konkurssiin, niin sittenhän sä oot velkojana siellä konkurssipesässä ihan niin kuin omalla jononumerolla ja näin. Eli se tosiaankin on ne varat, jotka on sijoitettu sijoitusvakuutuksen puitteissa, niin ne on sen kyseisen vakuutusyhtiön taseessa ja sen kyseisen vakuutusyhtiön omaisuutta. Et tällä hetkellä niin tosiaan oikeastaan tulovirrat on se ainoa asia, joka merkkaa, että niin kuin se, että saat sä niin kuin omaisuudesta jotain tuottoja, niin se on niin kuin se, mikä syö. Mutta sitten nyt nykyhallitushan on ehdottanut muutosta tässä vuodenvaihteen jälkeen, niin se on sitten eri tilanne. Tullaan siihen itse asiassa. Okei. No sitten seiskakysymys. Entäs nämä vanhukset? Kuuluuko sijoitusvakuutuksessa olevat varat vanhainkodissa hoitomaksuihin, ellei eläke niihin riitä? Ei. Miksei? Ei kuulu, koska se on se on vakuutusyhtiön omaisuutta. Se ei ole sen eläkeläisen omaisuutta. Eli jos on niin kuin suomeksi sanottuna, jos se on niin, että vanhainkodissa niin siellä, jos sulla on jotain omaisuutta, niin sun rahat palaa siihen, niin totta kai sä voit siirtää ne varat sitten sijoitusvakuutuksen puitteissa vakuutusyhtiön taseeseen, ja silloin se ei ole sun omaisuutta enää. Eli tarkoittaako tämä niin kuin lyhykäisyydessä, että jos et sä halua esiintyä kovinkaan varakkaana ihmisenä verottajan suuntaan, niin tässä on sitten vaihtoehtoja siihen vai? Kyllä. Jahas, tämmöisiä pikkukysymyksiä. No sitten on viimeinen Fissa Money-kysymys Henriltä. Varallisuusraja asumistukeen. Hei, kiitos hienosta podista, Martin ja Miikka. Kiitos. Lueskelin äsken uuden hallituksen ehdottamasta 10 000 euron varallisuusrajasta asumistukeen. Jos nyt käsitin oikein, niin tulevaisuudessa on mahdollista, että jo 10 000 euron sijoitusvarallisuus vaikuttaa lapsen saamaan asumistukeen. Ymmärrän toki, että tuet on tarkoitettu niitä eniten tarvitseville, mutta tuo raja kuulostaa nyt vähän sellaiselta, että se ei ainakaan kansankapitalismia tule edistämään. Olin itsekin äänestämässä oikeistohallitusta valtaa, mutta pitkäjänteisen säästämisen näkökulmasta tällaiset päätökset kyllä tuntuvat nihkeältä. Olisi kiinnostavaa, jos ottaisitte asian kantaa podissanne. Näin. Ja tähän ihan sama vastaus edelleen, että jos tämä 10 000 sijoitetaan sijoitusvakuutuksen puitteissa, siirretään vakuutusyhtiön taseeseen, niin se varallisuus on siellä. Se ei ole sun varallisuutta, se on vakuutusyhtiön varallisuutta. Alaikäinen ei voi sijoitusvakuutusta ottaa omiin nimiinsä, niin se tarkoittaisi käytännössä, sitä niin kuin puretaan auki, niin se tarkoittaisi käytännössä sitä, että jos sulla on ollut fiksut vanhemmat, ne on säästänyt sulle rahaa niin kuin siitä asti, kun sä synnyit, kustannustehokkaisiin osakeindeksirahastoihin, jolloin sulla on niin kuin varmaan 18-vuotiaana täytettyäsi, niin sulla on
tuhti potti siellä odottamassa. Niin sitten jos sä mietit näitä opiskeluajan juttuja, niin se meillä saattaisi olla niin, vähän tilanteesta riippuen, että se voi olla niin kuin fiksua realisoida se omaisuus ja siirtää se sijoitusvakuutukseen, jolloin se ei ole enää sun omaisuutta, eikä se sillä tavalla syö sitten mahdollisia asumistukia tai muutakaan. Minkä takia me ollaan nyt taas semmoisessa Suomessa, jossa pitää olla näitä tuhlaajanuoria, jotka ei ole saanut mitään säästettyä, pitää olla semmoisia, ja sitten taas toinen vaihtoehto on vähän niin kuin jemmata massit. Ja missä ne kannusteet? Miksi ei niin kuin tehdä semmoisia päätöksiä, että kannustettaisiin kaikkia opiskelijoita, nuoria menemään vaikka johonkin osa-aikaduuniin jollakin sillä tavalla, että niistä rahoista jäisi ihan maksimaalinen hyöty opiskelijalle. Nyt kaikille sanotaan, että downshiftaa, että jos on niin kuin varallisuusraja, ansiotulot tulee leikkaa tätä opiskelijoiden asumistukea, sitten jos on niin kuin omistusasujien yleinen asumistuki loppuu, että myyssä ja muuta vuokralle ja kaikkea niin kuin joka puolella kaikki pitää niin kuin tulla niin köyhäksi kuin vaan mahdollista, ainakin verottajan silmin, lopettaa kaikki tekeminen, downshiftata, siis pistää hanskat tiskiin ja odottaa vaan, että se niinku tuet juoksee. Niin. Nämä kannusteet menee ihan väärään suuntaan. Joo. Tämä on vähän myöskin sellainen asia, mä vertaan niinku siihen, että kun yrityksellä menee lujaa ja se rekrytoi ihan helvetisti jengiä, ja sitten kun tulee kuoppa, suhdanne tulee vastaan ja jengi onkin liikaa suhteessa siihen bisnekseen, mitä siinä kuopassa on. Ja joutuu laittaa jengiä pihalle niin kuin ihan niin kuin siis roppakaupalla. Niin mun maailmassa mä mielen sen kyllä niin, että se syyllinen ei ole se, joka siinä kohtaa joutuu ne irtisanomiset tekemään, ellei se ole ollut myöskin vastuussa siitä, että ne rekrytoinnit on tehty leväperäisesti. Eli siis se syy on siinä, että sun ei kannata koskaan rekrytoida firmaan porukkaa millään muulla kuin, että sä ihan vilpittömästi näet, että okei, meillä on niin kuin, me pystytään kantaa tämä työsuhde yli suhdanteiden. Et se on niin kuin vastuutonta se, että sä otat mun maailmassa, tämä on niin kuin arvokysymys. Et se on niin kuin vastuutonta tavallaan, että sä otat jengiin duunia ja sitten heivat niitä pihalle ja sitten otat takaisin ja näin ja pumppaat sinne tänne ja tonne, koska niin kuin, mä en ainakaan haluaisi, jos mulla olisi yritys, niin mä en haluaisi niin kuin harrastaa tollaista. Ja vähän sitten niin kuin myöskin Suomessa, kun ollaan niin kuin nämä etuisuudet on saavutetut edut, niitä on paljon, niitä on monta. Kaikilla on niitä etuja. Kaikilla niitä on. Niin kuin siis Suomessa kolmannes saa etuisuuksia jollain tavalla. Mä luulen, että me kaikki saadaan 5 etuisuutta. No varmaan. Ja ollaanhan me saatukin. Ollaan me saatu niin kuin maailman parasta, me ollaan saatu maailman parasta peruskoulua ja hammashoitoa. Se on muisto menneeltä vuosilta. Se on muisto menneeltä vuosilta, mutta kuitenkin. Rauniot on vain jäljellä siitä. Mutta joo, kun niin kuin piti mennä korjaamaan. Mutta ehkä tähänkin saadaan nyt sitten korjausliike aikaiseksi. Mutta mun siis pointti on se, että jos tämä koko himmeli, niin siinä alkaa olla liikaa kaiken näköistä etuisuutta joka ihmeen suuntaan. Vaikkakin olisi jopa varaa siihen, niin mun mielestä on parempi ja perustellumpaa, että niin kuin se leikataan niin kuin sen valtion osuus taloudesta niin kuin minimiin. Mä oon siinä mielessä aika liberaalipuoluemainen niin kuin ajatukseltani, että minimiin. Et siis totta kai edelleen niin pienen maan kannattaa pitää huolta siitä, että kaikki kynnelle kykenevät niin pääsee toteuttamaan itsensä mahdollisimman hyvin ja meillä on paljon hyviä asioita, mutta meillä on myöskin paljon sellaista, joka ei oikeasti, ei siinä niin kuin mitään päätä eikä häntää. Ja tämä Elina Valtosen tämä perustili tai mikä tämä niin kansallistili tai mikä tämä nyt olikaan tämä. Perustili. No, niin siinä se tavallaan on se, että sinne isketään se joku summa ja sitten sä saat mennä sille ja tienata miten paljon sua huvittaa ja se kannustaa tekemiseen. Että sinulla ei viedä pois, että sulla on jotain, kaikki saa jotain, millä niin kuin mahdollisesti pärjää niin kuin sillä niin kuin nippa-nappa, mutta kuitenkin ei näe nälkää. Mutta et sä et myöskään asu kaivarissa ja näin,
ja vaan sä asut jossain niin kuin sikahalvassa paikassa, jossa on ikävä asua ja näin, mutta sä pysyt hengissä. Ja sitten kaikki, mitä sä teet, niin kuin järkeviä päätöksiä sun elämässä, niin kuin hakeudut duuniin, keksit tavan päästä duuniin, keksit tavan niin kuin säästää kustannustehokkaasti osakkeisiin. Niin kaikki on kotiin päin. Niin kaikki on kotiin päin. Sä opiskelet nopeammin, niin se on kotiin päin. Sä niin kuin, ja kannustaa, ja kaikki sellainen, mikä kannustaa siis tällaisen aktiivisen tekemiseen, niin on kotiin päin. Niin se siis totta kai, sehän olisi se ideaali. Että jos me nyt pyyhittäisiin niin kuin, aloitettaisiin niin kuin nollavaltiotilanteesta ja rakennetaan tähän niin kuin tyhjältä pöydältä niin kuin uusi niin kuin suomalainen hyvinvointiyhteiskunta, niin kyllähän se niin kuin tavoitetilahan pitäisi olla se, että juuri tarpeeksi, että me saadaan yhteiskunnalle kannattavat asiat toteutumaan, mutta ei niin että niin kuin, ihmisen ei kannata tehdä, vaan päinvastoin, että sitten kaikki se, mitä sä teet lisäksi, oot aktiivinen sitä, tätä ja niin se niin kuin sun kannattaa tehdä sitä. Se hyöty koituu sinulle. Ehdotatko tässä niin kuin opiskelijoille etenkin, että heidän kannattaisi nyt tehdä jonkinnäköinen nollabudjetointi, kertoa, miten tämä asia pitäisi järjestää. Järjestää sen jälkeen sit iso delegaatio tuonne eduskuntaan, että tehkää näin. Mutta siinä samalla pitäisi niinku ymmärtää, että jostain tullaan leikkaamaan nämä tuet, niin me ei nyt olla siinä hyvien vuosien, Nokian niinku menestyksen vuosien. Ja vaikka oltaisiin, niin se on vastuutonta. Tämä oli se mun pointti, niin. Että vaikka meillä olisi jopa varaa, niin siltikin pitää leikata tai olla asettamatta sellaisia etuisuuksia, joilla ei mennä suhdannekuoppien yli. Eikö niin? Sehän ei voi olla, siis, koska se menee ihan... Kestämätön taso tulee siitä. Niin. Kestämätön. Ja sitten joku sanoo, että no joo, mutta valtiohan voi ottaa lainaa siinä vaiheessa ja keinoläisittäin niin kuin tukee silloin ja näin. Joo, mutta siis onko tämä niin kuin pumppu nyt niin kuin se fiksu tapa hoitaa, vastuullinen tapa hoitaa tätä asiaa? Ei. Vaan se pointti on se, että se niin kuin kustannustaso, se niin kuin puvun takin koko pitää asettaa sellaiselle tasolle, että sillä mennään niin kuin, suhdannekuoppien yli heittämällä. Siis totta kai. Ja tässä koko ongelma on mun mielestä taas kerran. Tämä on niin kuin jännä, se on vahingossa kompastunut tähän. Niin on se, että meillä on niin kuin valtionhallinnossakin kannustimet ihan päin prinkkalaa. Politiikassa se on niin, että siinä on se ongelma, että periaatteessa lupaat vaan kaikille helvetisti rahaa oikealta ja vasemmalta, niin jotkut urpot äänestää tällaisia, koska näette, että no ihan sama, mä saan vähän lisää fyrkkaa ja itse asiassa ne ei urpoja, tämä on niin kuin rationaalista. Jokainen meistä maksimoi ensisijaisesti meidän omaa ja oman perheen kotitalouden parasta. Näin se on. Tästä ei niin kuin, lähtökohtaisesti mikään muu oletus ei voi olla, siinä ei mitään järkeä. No ainakin Jenkkilässä sanotaan, että kaikki miettii vaan sitä, että mikä presidentti ajaa heidän asioita parhaiten. Totta kai. Niin, ja sitten varmaan se korostuu Suomessakin. No, korostuu varmaan kaikessa. Mutta, ja politiikassa varsinkin, siis totta kai, niin siinä on aina se houkutus olla, että hei, että mä luvan, että tuossa on niin kuin iso äänestäjäkunta, toi kun saadaan, että poliitikon elämä näyttäisi niin kuin maallikon mielestä siltä, että me optimoidaan sitä, että millä tekemisellä mä saan parhaimman return on investment, eli parhaimman isoimman kasan ääniä suhteessa siihen tuhlattuun rahaan. Ja sitten mennään vaan ja paukutetaan tätä ihan pääpunaisena. Tämähän on niin kuin se poliitikon periaatteellinen niin kuin ikuinen seireenin kutsu. Että miten mä laitan niin kun rahaa menemään mahdollisimman tehokkaasti siten, että se maksimoi äänet per tuhlattu euro. Tämähän on näin. Mutta sitten taas meillä on virkamieskoneisto ja valtionhallinto ja kaikkea tällaista, jossa on niin kuin enimmäkseen kuitenkin on fiksua väkeä, mutta heillä on vääränlaiset kannustimet. Ja se koko ongelma on koko ajan vain ja ainoastaan nämä kannustimet. Koska jos se olisi niin, että jos sä pystyt tekemään enemmän, paremmin, vähemmällä ja se hyödyttää sua jollain, sä saat vuoden liksat bonarina
kun sä synnytät jotain parempaa tekemistä, joka maksaa vähemmän, tai pystyt tuottaa enemmän tekemistä ja se maksaa vähemmän ilman, että se taso laskee, ja se koituu sulle se hyöty, niin koko suomalainen virkamieskoneisto niin juoksee ihan pelkästään tämän perässä. Ja väitän niin, että se siis... No budjettipäällikkö itsekin sanoi, että se kylpisi rahassa, jos tämmöiset kannustinjärjestelmät olisi käytössä siellä. Niin, ja mulle siis, mä oon koko ajan vähän provosoiden sanonut, että jos joku 15 hengen porukka tiimi jossain keksii, miten Suomen valtio säästää 1,5 miljardia niin kuin tästä hetkestä hamaan tulevaisuuteen ilman, että mikään muuttuu, niin ottakaa siitä se miljardi per nuppi. Jakakaa se säästetty summa keskenänne. Ihan fine. Niin kuin antaa mennä, koska siitä vuodesta eteenpäin niin ne säästöt tulee meille kaikille veronmaksajille. Niinpä. Niin. No tässä nyt puhuttiin niin opiskelijoista, että pitäisikö opiskelijoille itse kertoa, että mikä on se tapa, millä saadaan porukka valmistua puoli vuotta tai vuosi keskimäärin aikaisemmin? No totta kaihan se olisi niin kuin fiksumpaa, että ja just näin, että näinhän niin kuin yleensä organisaatioissa tehdään. Että todetaan, että hei, tässä on tämä osasto, joka siirtelee kyniä paikasta A paikkaan B. Miten te pystytte siirtelemään ne kynät ja paperit ja kumit paikasta A paikkaan B kustannustehokkaammin? Et nyt tästä lähtee 30% niin kuin fyrkkaa, keksikää keino, miten te hoidatte sen saman homman, se voi 70% niin kuin siitä, mihin te olette tottunut. Niin, ne miettii sitä hetken aikaa. Ja kertokaa itse. Kyllä. Ne miettii sitä kahvihuoneessa hetken aikaa. Niin. Sitten tulee, että hei pomo, jos me siirretään se kynää kumi suoraan tästä paikasta A paikkaan C, sillä tavalla, että se ei kierrä ton paikan B kautta, me voidaan luopua tuosta B-porukasta. Ne on muutenkin aikamoisia kusipäitä, että niinku pistä ne kilometrit tehtaalle, niin tämä prosessi virtaviivastuu tässä. Niin. Niinkö? Niin. Ja se itse asiassa niin se tulokulmahan pitäisi olla koko ajan tämä, että hyvinä aikoina ja huonoina aikoina, niin koko ajan niin sulla on sellainen kannustin, joka on siis sitä, että enempää, parempaa, vähemmällä. Ja kun tässä niin kun tulee ensimmäinen vuosi, jolloin tehdään enempää tai parempaa vähemmällä, niin se erotus, se voitaisiin maksaa bonarilla kaikille niille, jotka teki sitä enempää ja parempaa vähemmällä. Ja kun se on aina näin, niin se vuosien mittaan se hioutuu se tekeminen sellaiseksi, että ei pala niin kuin miljardeja kaiken näköiseen niin kuin hähmäiseen hommaan, niin kuin josta kukaan ei kuullutkaan ja jengi ei edes tiedä, että tonne menee nyt taas jotain tällaista. Ja ei tarvitse kokea tällaisia epäreiluisuuksia, missä niin kuin saavutettuja etuja poistetaan, koska ei ole poistettavaa. Ja niin kuin, ei tarvitse laittaa jengiä pihalle, ei tarvitse niin kuin sitä ja tätä ja tota. Ei tarvitse verottaa niin paljon, joka kasvattaisi Suomen niin kuin kilpailukykyä going forward, kaikkea mahdollista. Siis se on oikeasti näin, että ihan samalla tavalla kuin yrityksessä, millään toimarilla tai johtoryhmällä tai hallituksella ei ole osakkeenomistajien silmissä sellaista mandaattia, että ne saa tuhlata, että ne saa tehdä mitään muuta kuin mahdollisimman optimaalista, enempää, parempaa ja vähemmällä. Se on se niiden mandaatti. Ja mä väitän, että sama koskee valtiota. Pitäisi koskea valtiota? No siis ei, vaan sama itse asiassa koskee valtiota. No mutta kuka sitä ruoskii, että se koskee sitten oikeasti? Eihän niin. Verottaja, tai siis verotetut, eli kansalaiset, eihän me olla annettu, kukaan meistä on antanut sellaista mandaattia, että poliitikko tai virkamies saa niin kuin päätöksillään tai tekemisillään tuhlata veronmaksajien rahoja. No, mitäs nämä sote-alueet? Hei, valtakunnan oikeuteen sit, jotka teki sen päätöksen. Tämä on management issue. Ja se management issue tässä asiassa niin on oikeanlaisten kannustimien puuttuminen. Sehän on se juttu. Siis totta kai. Nyt tuolla on tollaisia, että joku middle manageri niin saa 25 tonnia liksaa ja sitten ravitaan päätä, että mistä me saataisiin hoitajia tekemään tätä duunia. Miksi on näin? Koska ei ole mitään kannustimia tehdä millään muulla tavalla.
piikki on auki valtion seinään, taikaseinään, sieltä tulee rahaa. Todetaan, että oho, taas puuttuu miljardi. Laittakaa rahaa. Tämä on sote, tämä on lakisääteinen homma. Tämä on tosi tärkeää, että laita lisää rahaa tulemaan. Joo, nyt me ehkä ajaudutaan tästä varallisuusraja asumistukeen. No, mutta se on, niinku, se on yksi nippeli tässä isossa valtiontalouden kokonaisuudessa ja todellisuus on nyt se, mikä se on, että rahaa ei ole ja jostakin päin ruvetaan karsimaan. Ja tässä niin kuin tällaisena nykyisenä maksajana ja tulevana maksajana ja näin, niin siis tässä on pakko maksimoidakseen sitä omaa hyötyä, joka on aika lailla rankaistu tässä maassa, niin maksimoidakseen sitä, että jotain jäisi käteen siitä omasta tekemisestä, niin tässä on pakko sitten niin kuin tehdä asioita. Ja onneksi nyt nämä keinot on demokratisoitu kuitenkin, että nyt ihan kuka tahansa kynnelle kykenevä niin pystyy hyödyntämään samoja niin kuin välineitä, mitä aikaisemmin vaan superrikkaat ja äveriäät. All right. Nyt mä luulen, että me ollaan paketoitu näillä kysymyksillä ja spekulaatiolla ja kaiken näköisillä paasaamisilla pyörittelyillä tämä Fissa Money-jakso. Seuraavana me käydään ostamaan nyt sitä käsidesiä. Me mennään faksin äärelle seisomaan. Faksin ääreen odottaa niitä teidän 350 jakson onnitteluviestejä. Ainakin 3. Sitä ennen itse asiassa voi olla törmäätte meihin sijoitusmessulla ensi viikolla. Totta. Siellä sitten voidaan käsidesin voimin niin tehdä karhuhalauksia. Ai sä meinaat oikein niin laittaa koko vartalon käsidesiin. No joo, kato. Koko vartalon desiä. Se on, kato, koronaa vähän pukkaa tässä taas. Niin, totta. Yes. Joo. Mutta ehkä nyt pidemmittä puhetta, niin kohti sitten juhlajaksoa. Yes, moi moi. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.